Mä olen Vaula Haavisto ja mä oon työskennellyt tässä oikeastaan viimeiset 10 vuotta perheasioiden sovittelun, tutkimisen ja kehittämisen kanssa. Mä oon koulutukseltani filosofian tohtori ja me ollaan tosiaan tehty semmoista FASPER-hankkeen nimellä kulkevaa hanketta tässä viime vuodet, jossa on laadittu uusia työvälineitä perheasioiden sovittelijoille ja myös kehitetty sitten sovittelumalleja ja sovittelukäytäntöjä ja myöskin sitten sitä, että miten perheasioiden sovittelu voisi vähän näkyvämmin olla tarjolla siellä kuntien sosiaalitoimessa. Millaista on edustamasi sovittelutoiminta, sen tavoitteista, keinoista ja prosessista lyhyesti? Joo. Perheasioiden sovittelu on yksi näitä meidän lakisääteisiä sovittelumuotoja. Eli avioliittolaki on se, joka säätelee sitä perheasioiden sovittelua. Ja se on määritelty kunnille lakisääteiseksi velvoitteeksi järjestää sitä. Mutta asiakkaille se ei ole koskaan mitenkään pakollista. Perheasioiden sovittelu on aina vapaaehtoista. Meillä ei oikeastaan mikään säätele sitä noin niin kuin valtakunnallisesti, että miten perheasioiden sovittelua toteutetaan. Mutta kun me ollaan koulutettu perheasioiden sovittelijoita tässä tämän FASPER-hankkeen pohjalta, niin siinä me ollaan käytetty sellaista mallia, jossa vanhemmat ensin tapaa sovittelijat, yleensä sovittelijoita on 2 kappaletta, ja sen jälkeen no se kestää suunnilleen semmoisen 3 varttia tunnin, se kun vanhemmat tapaa erikseen. Ja sitten sen jälkeen alkaa se varsinainen yhteinen sovitteluprosessi. Ja niitä sovittelukertoja yleensä tarjotaan sitten semmoinen 3 kertaa. Se ei ole mitenkään kiveen hakattua. Jos vanhempien keskustelut kuitenkin etenee, niin voidaan tarjota enemmänkin kuin se 3 kertaa. Mutta idea on kuitenkin ollut se, että se sovittelu on semmoinen niin kuin suht lyhytkestoinen, määrämuotoinen prosessi. Ja sovittelua tarjotaan siis ennen muuta perheille, joissa on parhaillaan erotilanne tai joissa on ollut avioero aikaisemmin. Eli kyse on siitä, että vanhempia avustetaan neuvottelemaan keskenään ja sopimaan niistä lasta koskevista asioista. Kuka toimii sovittelijana tai sovittelijoina? Sovittelijoina toimii lähtökohtaisesti sosiaalitoimen työntekijät. Siellä voi olla niin kuin erilaisella koulutustaustalla ihmisiä. Siellä voi olla sosiaalityöntekijöitä, sosionomeja, psykologeja, terapeutteja, perheneuvojia, mikä onkaan sit nimike. Mutta kuitenkin siis kunnan sosiaalitoimen työntekijät. He on niinku niitä, joilla on tavallaan se oikeus toimia sovittelijoina sitä kautta, että kunnan sosiaalitoimet on velvoitettu ja sen palvelun järjestämään. Ja sitten sen lisäksi sovittelijoina voi toimia myös sellaiset tahot, joilla on aluehallintoviraston lupa toimia sovittelijoina. Tämmöisiä tahoja meidän maassa perinteisesti on ollut kirkon perheasian neuvottelukeskukset. Siellä toimivat perheneuvojat. Mutta luvan saaneita tahoja voi olla myös jotkut muut järjestöt tai henkilöt, jotka täyttää sitten ne tietyt kriteerit, mitä avioliittolaki perheasioiden sovittelijoille edellyttää. Kuka voi tehdä sovittelualoitteen? Sovittelualoite on oikeastaan pitkälti vanhempien käsissä. Eli se, että vanhemmat ilmoittaa, että me halutaan tai tarvitaan nyt sovittelua. Tietysti joku vaikka perheiden palvelussa tai tämmöinen niin kuin eroauttamisen ammattilainen voi ihan hyvin suositella perheille, että te saattaisitte nyt hyötyä perheasioiden sovittelusta silloin, jos niistä lasten asioiden järjestelyistä on erimielisyyttä tai jos vanhempien puhevälit on niin kuin ihan tyystin katkenneet. Mutta tämmöinen ammattilainen voi oikeastaan vaan niin kuin suositella ja kertoa siitä palvelusta ja siinä mielessä niin kuin antaa tämmöistä palveluohjausta. Et mitään semmoista niin kuin lähete
kulttuuria meillä ei ole, tai ei ole oikeastaan niin kuin edes tahoa, jolla olisi mitään oikeutta antaa tämmöistä lähetettä. Miten kuvailisit perheasioiden sovittelun hyötyjä ja haasteita? Jos me ajatellaan tämmöistä avioerotilannetta, on se sitten niin kuin ihan meneillään oleva ero tai jo joitain vuosia sitten tapahtunut ero, niin siinähän niin kuin usein tyypillistä on se, että vanhempien voi olla hyvin vaikea sopia niistä lasta koskevista asioista. Ei välttämättä, mutta jos se käy vaikeaksi, niin sitten se voi käydä tosi vaikeaksi. Ja vanhemmille on hirveän niin kuin, tai on psyykkisesti hirveän vaikeaa erottaa se, että samaan aikaan kun on eroamassa siitä entisestä puolisosta. Ja että siihen liittyy useimmilla meistä monenlaisia hankalia tunteita. Siihen liittyy pettymystä, surua, vihaa, katkeruutta, mitä se sitten ikinä kenelläkin on. Niin monesti vanhempien on hyvin vaikeaa erottaa näitä parisuhteen päättymiseen liittyviä tunteita siitä, että se vanhemmuus kuitenkin on niin kuin loppuelämän tehtävä. Ja ne kaksi ihmistä edelleen on niiden tiettyjen lasten vanhempia. Ja että vanhempina heidän tulisi tehdä yhteistyötä. Lapsi hyötyisi siitä suunnattomasti, että vanhemmat vois olla riitelemättä ja tehdä sitä yhteistyötä. Me ollaan niin kuin puhuttu, että tavallaan se on niin kuin tilanne, missä vanhempien täytyy haudata ja synnyttää yhtä aikaa. Että heidän täytyy haudata sitä parisuhdetta ja sitten heidän täytyy synnyttää semmoista uudenlaista eron jälkeistä vanhemmuutta. Ja koska tämä on niin vaikea tehtävä, niin sovittelun hyödyt tulee niin kuin nimenomaan siitä, että vanhempia autetaan tekemään niin kuin tätä siirtymää ja niin kuin tätä työtä. Ja on tietysti myös hirveän eduksi se, jos vanhempien ei tarvitse mennä käräjäoikeuteen käsittelemään näitä asioita. Vaikkakin meillä tänä päivänä käräjäoikeuksissa tai tuomioistuimissa meillä on myös niin kuin tämä sovittelun mahdollisuus. Eli meillähän on tämmöinen huoltoriitojen tuomioistuinsovittelu, jossa käräjätuomari ja siinä sovittelutehtävässä avustaa tämmöinen asiantuntija-avustaja, eli käytännössä joku sosiaalitoimen työntekijä. Niin kuitenkin me ei voida lähteä siitä, että perheasioissa tai lasta koskevissa asioissa meidän niin kuin ensimmäinen sovittelumahdollisuus olisi vasta tuomioistuimessa. Se on niin kuin auttamatta liian myöhään. Ja siksi tämmöinen niin kuin sosiaalitoimen tarjoama hyvin varhainen ja ennakoiva työskentelytapa perheasioiden sovittelu on niin kuin ehdottomasti hyödyllistä. Se on niin kuin hyödyllistä vanhemmille ja lapsille tämmöisestä niin kuin inhimillisestä näkökulmasta, ja sitten se on kaiken puolin myös niin kuin yhteiskunnalle tietenkin hirveän hyödyllistä, koska sen prosessin hintalappu on ihan hirveän paljon pienempi siinä vaiheessa kuin mitä se on sitten etenkään esimerkiksi täysmittaisen oikeudenkäynnin jälkeen. No haasteita varmaankin liittyy esimerkiksi siihen, että perheasioiden sovittelu on meillä ollut aika semmoista matalan profiilin toimintaa siinä mielessä, että sitä tunnetaan aika huonosti. Eli ensimmäinen haaste on ihan varmaan se, että vanhemmat tietäisivät, että tämmöistä palvelua ylipäätään on tarjolla. Sitä on koko ajan tarjolla enemmän ja enemmän, koska tämän meidän tutkimus- ja kehittämishankkeen pohjalta me ollaan koulutettu nyt suunnilleen 300 ammattilaista eri puolille maata sosiaalitoimeen. Niin se palvelun tarjonta koko ajan lisääntyy ja toivotaan, että kohta ollaan siinä tilanteessa, kun hiekkalaatikon reunalla alkaa niin kuin sana kulkea siitä, että tämmöisestä palvelusta voi oikeasti olla hyötyä erotilanteessa. Se on varmaan yksi haaste, niin kuin se palvelun saatavuus ja se, että ihmiset tuntee sen palvelun. Sitten toinen haaste ehkä liittyy siihen, että kun avioliittolakia ollaan säädetty 80-luvun lopussa, niin silloin käsitys sovittelusta on ollut hirveän toisenlainen.
Et kaikki se semmoinen sovitteluteoreettinen kehitys ja konfliktiteoreettinen kehitys, mitä on tapahtunut sitten niin kuin suurilla askelilla 90-luvulla ja 2000-luvulla, niin se ei tavallaan vielä näy siinä meidän perheasioiden sovittelua koskevassa laissa. Ja siitä meillä on seurannut se, että siellä eropalveluissa perheasioiden sovittelu hirveän helposti niin kuin hämärtyy kuva siitä, ja se tavallaan liudentuu ja sotkeutuu monenlaiseen muuhun eroauttamiseen, ohjaukseen, neuvontaan, ehkä jopa terapiaan. Et se käsitys ammattilaisillakin siitä, mitä se sovittelu on ja mitä se ei ole ja miten se eroaa vaikkapa terapiasta, niin se on semmoinen, missä on paljon niin kuin edelleen semmoista työstettävää. No miten tämä perheasioiden sovittelu eroaa lakisääteisestä rikos- ja riita-asioiden sovittelusta? Siinä on varmaan monenlaisia eroja. Yksi on tietysti se, että toisin kuin enimmäkseen siellä rikos- ja riita-asioiden sovittelussa, niin tässä ei ole mitään semmoista yksittäistä tekoa, joka olisi sen sovittelun kohteena. Tässä ei ole niin kuin tapahtunut mitään semmoista oikeuden loukkausta tai muuta, jolloin seuraa se, että semmoiset kysymykset niin kuin hyvityksestä tai korvaamisesta, niin ne ei oikeastaan ole niin kuin perheasioiden sovittelussa mitenkään niin kuin keskeisiä tai esillä. Sitten toinen ero on tietysti se, että sovittelijoina toimii perheasioiden sovittelussa aina ammattilaiset, perheiden kanssa jo työskentelevät ammattilaiset, eikä koulutetut vapaaehtoiset. Olisikohan siinä muuta semmoista olennaista eroa? No sitten tietysti se, mistä tuossa jo ihan mainitsinkin, että meillä ei ole semmoista niin kuin lähettävää tahoa, joka tekisi sen aloitteen siihen, että siirrettäisikö tämä juttu nyt mahdollisesti sovitteluun. Ainakin noi tulee nyt mieleen. No miten voi kehittyä hyväksi sovittelijaksi? Hyväksi sovittelijaksi voi kehittyä varmaankin ensinnäkin kouluttautumisen kautta ja sitten sovittelemalla paljon. Ne olisi varmaan ne perusvastaukset, että kenenkään ei tarvitse olla sovittelija syntyessään. Voi olla, että meillä persoonallisuuden piirteiden tai joidenkin reagointitapojen puolesta joillekin meistä se on helpompaa ja luontevampaa kuin jollekin toisille tai liittyen siihen, miten me itse toimitaan konfliktitilanteissa. Mutta lähtökohtaisesti siis sovittelijaksi voi kouluttautua. Tällä hetkellä perheasioiden sovittelijaksi voi kouluttautua, tai sitä voi opiskella tämmöisessä koulutuksessa, jonka nimi on perheasioiden sovittelijan perusopinnot. Se on semmoinen kaikkiaan 8 lähiopetuspäivän pituinen koulutus, jossa on sitten myös tämmöisiä välitehtäviä. Ja sitten toinen vastaus tosiaan on se, että sitä kautta, että se sovittelurutiini kehittyy sovittelujen kautta. No mistä löytyy lisätietoja, mihin voi ottaa yhteyttä, jos haluaa päästä oman konfliktinsa kanssa sovitteluun tai sitten sovittelijaksi? Joo. Jos itsellä on konflikti ja haluaa siihen saada perheasioiden sovittelua, niin silloin kannattaa olla yhteydessä omaan kotikuntaan, omaan asuinkuntaan, sinne sosiaalitoimeen ja kysyä sieltä. Nettisivuiltakin aika paljon jo löytyy tietoa siitä perheasioiden sovittelusta, tai monen kunnan nettisivuilla on siitä joku maininta. Ne todennäköisimmät paikat siellä sosiaalitoimen sisällä on oikeastaan se, että jos kunnassa on perheoikeudellinen yksikkö, niin se on aika semmoinen mahdollinen paikka, missä se sovittelu ehkä tuotetaan. Tai sitten kunnan perheneuvola on toinen paikka. Monasti perheneuvolat on sitten siellä kunnan sisällä niitä tahoja, jotka sovittelusta vastaa. Sitten jos haluaa kouluttautua sovittelijaksi, niin silloin mä ehkä ohjeistaisin seuraamaan enimmäkseen
näiden meidän maan kesäyliopistojen tarjontaa, koska tämän FASPER-hankkeen pohjalta tehtyä sovittelukoulutusta on tarjolla nimenomaan kesäyliopistoissa. Ja tälläkin hetkellä pyörii parhaillaan kolmessa eri kesäyliopistossa tämä koulutus. Niin ne on ehkä se paikka, mistä sitä kannattaisi ensimmäiseksi kysyä. Me tehtiin muutama vuosi sitten, itse asiassa huomaan, että noin viitisen vuotta sitten, tämmöinen kirja kuin Perheasioiden sovittelun uudet tuulet. Tämä on oikeastaan, voisi sanoa, että tämä on meidän FASPER-hankkeen loppuraportti, mutta tämä on koitettu kirjoittaa niin, että tämä ei olisi mikään semmoinen kuivakka loppuraportti, vaan semmoinen suht elävä kertomus ja kuvaus siitä, että mitä se perheasioiden sovittelu on ja miten me siihen oikein tartuttiin, mitä me tutkittiin ja keitä kaikkia siinä oli mukana näitä sovittelukäytäntöjä kehittämässä. Ja myös sitä, että mitä hyötyä tästä sovittelusta sitten näyttää vanhemmille olevan. Tämän saa helpoiten netistä. Suomen sovittelufoorumin sivuilla on linkki tähän. Tai sitten jos kirjoittaa ihan Googleen tämän perheasioiden sovittelun uudet tuulet, niin se tuo sitten tämän linkin. Ja sitten tämä löytyy myös ruotsin kielellä netistä.